Suomalaiset voivat iloita myös mölkyn maailmanmestaruudesta. MM-titteli ratkesi Lahdessa viikonloppuna. Det är mycket mer precision än man kan tro. Det finns ett gotländskt spel som heter Köbb. Och det här är ju en helt annan nivå. Och det ser man kanske inte förrän man börjar vara med och spela hur enormt svårt det är. Va? Och det är alltså inte bara, det är inte bara kassa någonting, utan det, sen är ju på säng sammanräkningen så konstruerad att det blir en enorm precision på slutet. Va? Mitä osaamista, mitä taitoa peli vaatii? Mä luulen, että semmoinen rento, hyvä fiilis huumorilla, kun lähtee tekemään tätä suoritusta, niin mä luulen, että se on niinku se paras homma, että ei rupee liikaa niinku miettimään sitä, vaan silleen mukavan lepposasti toinen joukkue toinen toistaan tukien, niin mä luulen, että se on niinku se salaisuus siinä, että onnistuu siinä pelissä parhaiten. Täytyy sanoa, että meni hyvin, vaikka ei päästykään jatkoon, mutta tämä oli elämys kerta kaikkiaan. Me olemme mölkkyn toimintaa tehnyt 1,5 vuotta suurin piirtein Ruotsissa, että se on meille täysin uutta. Et ensimmäisen kerran oli täällä Ruotsista edustus viime vuonna yhdellä joukkueella. Nyt me on 2 joukkuetta ja kiinnostus lisääntyy koko ajan. Ja kaikki tykkää, että onpas mahtava peli. Mölkky keksittiin Lahdessa 15 vuotta sitten. Heittopelin vuotuiset mestaruuskisat ovat vuosi vuodelta kansainvälistyneet. Viikonloppuna maailmanmestaruudesta kisasi joukkueita 6 eri maasta. We were found Mölkky game last year ago. I was in Finland on a conference and I was trying to play this game and show it to my friends and we were played and go on world championships. Meistä itsestä tuntuu, että tämä ei saisi olla liian vakavaa, että kun tämä on tämmöinen puupeli yksinkertaisille ihmisille, niin haluaisi, että siinä säilyy semmoinen hyvä huumori ja lupsakka, hauska meininki, mutta kyllä valitettavasti täytyy todeta, että kyllä aika iso joukkueesta ottaa tämän tosi vakavasti. Mestaruudesta kisasi 217 joukkuetta. Ruotsalaisten matka päättyi jatkolohkoihin. Voitto meni Suomeen Hollolan joukkueelle. Ei muuta kuin katselee ympärillään, kaikki on hauskan näköisiä ihmisiä ja kaikki voi hyvin. Niin kuin sanotaan, he veivät mölkysti. Mölkystä on nimittäin oma sanasta myöskin ja se vie jonkin aikaa oppiakseen sen. Mutta jos voi hyvin, niin silloin voi mölkysti. Mutta se on hyvä muistaa teikin.